me jatkaa eteenpäin? Ei, joo, meidän pitää mennä tähän tota... tähän... tohon liemeen. Ei, ja meni omasta mielestä. No hyvä, että joku muu kokeili, mitä siitä tapahtuu. No, mutta sen voi pistää kuitenkin tonne talteen. Joo. Ai niin, joo. Muistakaa antaa ihmislihaa noille mun hyenalle. Sitten kun me mennään. Ai se on päässyt ihmislihan makuun. Joo, sitä voi sille ruokkia. Okei, missä Henry on? Onko se pelissä? Ah, tuossa, on se tossa. Speak of the devil himself. No niin, kuuluuko? Kuuluu. Parempi. Yes. No niin, kyllä. Hei, mä tiputan sulle jotain tähän näin niin kuin... Toivottavasti se menee pussiin nyt, mutta... Noin. Tuossa on säkki. Otas. Kiisu. Oi, joo. Etsikö vaan. No, eli nyt sä raahat sen... Pistä, tabulaattori, inventaario, raahat sen inventaariosta sun pikavalintoihin. Ja sitten sä voit pistää sen maailmaan. Sitä kautta. Joo, pikavalintosta. Voiks me... Pitääks täällä... Eiku niin, oleks me base ollut? Me ollaan base. Niin, mä laitan sen... Tuohon. Mä en kestä. Ei vitsi. Oi, ihana kissa. Kissa. Kyllä. Joo, vie... Voiks tätä silittää? Ei valitettavasti. Mut se kehrää. No se riittää. Pääasia on pääasia. Fighter ja Gardening, eli sä pystyt etä, jos sä painat, niin... Joo, sä pystyt siirtämään sen, käskemään sitä seuraamaan. Oho, kissa seuraa. Niin, niin. Mut nyt se vaan vahtii tätä ja hyökkää rottien kimppuun tai jotain. Joo. Tästä alas vai? Voi. Ja lempikin tulee perässä. Eli te menette nyt jostain niinku tosi jyrkästä alas. Me kiivetään hallitusti alas. Joo. Joo. Eli mun pitää muistaa, että tää vesileili tossa alhaalla, kun ollaan vedessä. Joo. Ja kala-ansat kannattaa kans kattoo. Joo, vaikka katsoa, mitäs meidän kala-ansat. Mulla on niihin vielä jopa syöttejä. Ei oo. Näitä voi tänne pistää lisää. Aa, niin tänne mahtuu näin vähän. Nää kuluttaa aikaa tää. Onko siellä kalaa edes? On. Täällä on kalaa ja täällä on nuolia? Joo. Miksi täällä on nuolia? En tiedä. Mä pistin varmaan vaan väärät sinne. Piti ötököitä pistää, niin lipsahti. Noin, nyt siellä on ötököitä. Okei. Alright. Oliks meillä jotain, mitä ollaan ehdottomasti hakemassa niinku tralliksi? Kaikki komeet ja kauniit tyypit. Okei. Okay. Ei väliä professional. Sovitaan niin. Jos sillä on joku bossi, niin mä haluan sen pään sitten. Joo. Okei, okay, eli taisteluvar muodostelma. Onks meillä semmonen? Se on se rivi on yleensä niinku ihan... Saako mennä? Taistelun puolesta. Jos aika ammutaan nuolilla eikä... Mä käskin noin mun kusipäät, hei. Aha, mulla menee sitten lähdittää. Joo, sama. Nyt tulee hiekkamyrsky justiinsa. Nice! Perkeleet! Se tuli... Kolmonen tuli sun niskaan, niin... Joo, hiekkamyrsky. Oi vittu, mä tarvitsen hiiliin! Mä oon aika paskana. Mä koitan Antsu suojata. Ai! Otasin... Ouch. Mä kerään mun lemmikin. Nyt laittaa sen sängyt muuten tuohon. Kuoliko Henry? Joo. Musta laittaa ne sängyt. Mennäänkö shelteriin? Paska. Joo, kannattaa okei. Mä otan mun 2000 years later. Myöskin se. Tuossa on edessä yksi tyyppi polvellaan. Mä en tiedä mikä se on.
Mutta että ainakin oikealla on käsityöläinen, mutta... Ootteko valmiita, aletaan riahmaa? Joo. Joo. Aina valmiina. Jeps. Meni alas hyvin. Se oli se käsityöläinen. Istuu joku. Pitäis tappaa 10 ihmistä. Okei. Okay. Eikö se onnistu? Vasemmalla on myöskin joku tralli. Täällä on oikealla jotain. Se on pappi, joo. Mennään suunnilleen niinku... Medicine Man. Sorcereri. Mä kolkkaan sorcereri. Tanneri on alas. Joo, sorcereri olisi tässä. Se voi tappaa, mä löysin kakkostason sorcererin täältä. Nice. Hyvä. Tää tappaa vielä yksi ihminen. Kyllä kato, niitä tulee ei. Tuolla edessä. Tässä on tanssi. Täällä on uhrattu jotain. Sorcerer's scrolli löytyy tosta vasemmalta. Ray comes to a... Oikealta tulee Tanneri. Halutaanko me Tanneri vai? Ei. Ei. Ei näin huonoa. Kaksi. Mä voin valastaa täällä takana. No joo, menkää. Mä voisin tulla täällä vähän peremmällä. Kummituksia. Kokeneempi. Näin muuten siinä meidän taloon windchimeja. Drakes. Niin semmosia pääkallojuttuja. Ne on ihan windchimeja. Eli tässä pitäisi ilmeisesti tehdä joku ihmisuhri. Oi ku kiva. Kuka haluaa olla vapaaehtoinen? Not me. Not me. Jep. Kineet, missä tää oli? Dungeon Delver, tossa. Jees, eli tää on putsle. Tietysti me voidaan se medisimmään käydä uhraamassa myöskin. Ehkä me voidaan vaan jättää tähän jotain lihaa. Ihmislihaa. Haetaan se medisimmään tähän. Mä juoksen hakemaan. Joo. Ja siitä puheen ollen mun hahmolle tuli nälkä. Onneksi täällä oli vielä eivästä. Joo. You have acquired new knowledge, Darfari weapons. Aha, mä koskin vaan jotain tommoista nuijaa, niin mä sain... Okei. Oliks kellään jokin uskonto? Oliks mulla jokin uskonto? Oli. Olisi joku kannibalisti. Ei oo. Joten mä vaan listin tän. Mulla on kerran näitä sieluja täältä, vähän hauska. Kokeillaan. Onks kaikki mukana täällä? Mun kohta. Joo. Mä harvestaan tänä sielun. Mä vaan oven. Ehkä. Mulla sulle muuten antsu ihmislihaa sitten, jos on. No niin, nyt saa. Yksi, kaksi. Joo. Älä heitä pois. Käytä pois. Tissi. Mitä? Ei! Älkää jättäkö. Kiivekkää vaan mukaan. Sitä ei oo ehkä ihan niin helppo kiivetä, koska se on... Toi on semmonen pikari. Tää menee tänne alas. Alhaalan tunkku.
Ai alhaalla. Joo. Aivan. Tää näytti ihan sitä mitä me pelattiin niinku Remnanttia eilen. Ai niin. Jep. No niin. Oho. Latausruutu. Joo. Eli tästä tulee latausruutu kun mennään. Ollaan viemärissä. Laiskalla tässä on joku. Joo, näitä kannattaa hiplata näitä kiviä. Täällä on joku kirjakin. Uskaltaako tuonne veteen vaan mennä? Täällä on haamoja. Se on vaan palavaa vettä. Tässä kummitus näyttää mitä käy kun sinne menee. Ja se sukeltaa se kummitus. Tykkään tästä ihan, mutta okei. Mitä sille kävi? Näkyykö se? Kuka siellä on jotain. Kyllä vedessä jotain mörköjä. Oh, krokotiili! Varaani. Mä otan ton pään muuten. Sopii. Se lensi. Niin, tulee lisää tuolta toiselta puolelta. Oi vittu, jenskevät tässä on tää. Tässä olisi sulle pää. Tästä saa muuten ikoria. Jees. Jee. Tuolla. Varani, mut täällä puhuu joku mulle. Come to see. Oh, lähdetäänkö eteenpäin? Joo, eli tonne äänen suuntaan. Se, jos ei varani ole mikä puhuu. Tiedän sen, mä vaan tapaan sen, kun se tulee meidänkin puhuu. Hei, täällä voisi olla lisää luuttia. Mä käyn kattoo äkkiä tästä. Tää ei tosin aina mun sukeltaa tänne. Varoitsini. Mitä kävi? Se on varaani. Varaanikin halus sukeltaa. Se sukelsi. Joo, jätetään se rauhaa. Se sinne? Joo. Mä en ehtinyt vielä katsoa, onko siellä luuttia. Ei siellä ollut näytä. Se ei osaa tulla pois sieltä. Joo, jääkö. No ei siellä näytä mitään oleva. Mä otin liian hataseen. Onko meillä heksi mukana? Missäs vittu? Juu. I'm here. Mitä me oltiin niinku etsimässä täältä? Hyvä kysymys. Ai tommoista glowing kuuppia tuolla. Me ollaan vaan tutkimassa. Hei Hinks, onks sä monta kertaa jo ehtinyt pelaa? Eilen illalla kokeilin ensimmäistä kertaa. Okei, okay, joo. Uusi juttu. Eli veteraani. Oon mä siis survivaaleja kyllä pelannut. Arkkia ja Valheimia ja tommosia, että kyllä tavallaan silleen nää kaikki on aika tuttuja sinänsä. Kummitukset. Okei, mä sain oven auki. Kummitukset meni tänne. Joo, tulkaa. Seurataan kummituksia, koska ei niille varmaan ole mitään tapahtunut. Niin, ja siis ne näytti jo arepaika ja muuta. Jep. Täällä on taas ääni. Nyt mäkin kuulen sen. Mä pidin Antsua vaan hulluna, mutta mä kuulen sen. Haista nyt sinä, poika. Nyt sä oot Flippini tullut hulluksi. Enkä. Se ääni on totta, mä kerron. Cannot climb this. What? Meidän täytyis nostaa varmaan veden pintaa. Aha. Viemärissä. Tää ei oikeesti saa kiivetä tästä. Tai siis joo. Hei, kattokaas, tuossa on nuolia. Hei, täällä on arkku. Kattokaas tuota isoa nappia tuossa molempien reikien välissä. Siinä on nuolia ympärillä. Ja jos mä ammun.
toi nappi painuu. Aivan. Joo, siksi tossa oli varmaan nuolia. Joo. Ja nyt me voidaan uida eteenpäin. No. Kuinka paljon se vesi nousee? Onks meillä kuinka kiire? Lurkkia. Tänään on skeletona ja... No perkele, kun se veti kunnon koukkuun. No sieniä, hei. Mä löysin sieniä ja Black Lotus sieniä. Tasks. Kaikki kunnossa. Joo. Juu. Ei, mulla on jostain syystä rapuja ja exotic fleshia. Ei, tai siis exotic shellfishia. Ottakaa, mä tuun sinne kanssa. Venpintä nousee. Okei, ovi auki. Tää merenpintä nousee, that's not good. Täällä on... Hukutaan tänne sit lopulta. Täällä on isompi kammio. Okei, lisää putsleja. Kiva, mun tortsi hajos. Ovi meneekin. Hyvä. Jaas. Löytyykö täältä etenemisreittiä tai lisää niitä nappeja? Anna meidän nyt kattoo vähän aikaa. Rami varmaan tietää nää kaikki. En mä oo ikinä käynyt täällä. No, täällä on ainakin taas näitä nuolia, joita varmaan jotain pitää ampua ehkä. 2000 years later. Siis mennä vaan. Ei kun niin, nyt tästä pääsee tälleen. Ei toi ampuminen varmaan auttanut mitään. Okei. Okay. Kyllä se jotain auttu, mutta ei ihan tiedä. Okei, tuolla on tommonen Dark Souls hämähäkki. Otaanko me se tappaa? Käydään tappaan sen sillä lailla, että henksin ei tarvitse katsoa sitä. ei toi niin pelottavalta näy. Ja lurkkeja vasemmalla. Varmasti tää on niinku vihollinen. Oh. No kolmen tää tehdään. Eli pomppua. Se on iso hämähäkki. Niin on. Se ei ihan mahdu tosta ohjasta. Kyllä tänne tappelee sen kanssa, kun se on... Okei. Okay. Siinä on suma. Ei näytä se ruma perseesi. Saadaan tää tunneli vaan niin mää. No niin, se on jo puolessa välissä. Hyvin menee. Achievementti. Joo, achievementti tuli.
Fasting feast. Fragment of power. Reliable butcher. Butcher. Ottakaa te... Täällä on throwing knifeja lisää. Mä otan vähän vielä. Ottakaa ne, jos joku haluaa, mulla on niitä. Jää, mä oon ihan täynnä. Ottakaa loput. Okei. No tota, jos kukaan ei halua throwing knifeja, niin kyllä mä voin niitä ottaa. Joo, varmaan. Mut mä löysin kunnon tota noin niinku... legendaarisen... cleaverin. Onko siellä mitään? Tässä täällä on ihan... päitä ja ruumiita. Kaikkea kivaa. Throwing knifeja. Halutaanko me näitä päitä tai ruumiita? Closer is not... Ei se kato, kun se ei oo mun tappuja. Täällä on ar... Sitä ottaa, mä oon sinne kunnellinen metsästä. Täällä on prikkejä, hei. Täällä on kaikkea kivaa ollut. Mä otin mitä talteen. On? Kuuletteko te ääniä? Jop. Ja ramisekos myös, no niin. Ei, mä oon ihan tunnustanut, että mä kuulen ääniä täällä. Miksei kukaan ota tästä korpsesta asioita? Aa, ne on erinäisiä päitä. Joo, kato, ei oo kunniakasta ottaa toisen metsästä miehen. Okei. Okay. Ennäkö me jatkaa eteenpäin? Okei, okay, meidän pitää mennä tähän, tota... tähän... tohon liemeen. Ei! Ja meni omasta mielestä. No hyvä, että joku muu kokeili, mitä siitä tapahtuu. Siinähän se luki, tai sä sanoit come closer, eikö se tullut tuolta? Joo. Ei, täällähän jatkuu eteenpäin toi yksi. Joo, täällä löytyy lurkkeja tästä toista. Joo, mä haluaisin tää mennä ennen kuin mun pitää tässä lähteä valmistautumaan yes. Kaverisyyn. Mennäänkö eteenpäin? Joo. Mennään. Olet. Mun piti lopettaa jo tossa 20, niin saa sitten. Mutta tää oli liian mielenkiintoista. Kukahan tänne vaan? Mä haluan tätä jättää yksin. Mitäs täällä on? Oi, täällä on kultaa! Emoriverta. Mahkoja. Hei, norsuluta täältä löytyy. Oi, oi. Paari. Mulla oli tuskeja kanssa täältä. Tuskit ei oo kai hirveä arvokkaita. No, norsulua. Mulla ei nimittäin oikein varaa ottaa. Okei, tulee. Tosta ei saa siellä. Oi! Ei se mennä sinne asti. Se nousee se peli. Joo, nyt se... Okay. Sieltä tulee. Joo, niin. No, nyt se nousee tarpeeksi, eli uidaan tuonne vasemmalle vaikka. Pääseekö tästä yli hyppäämään? Now. Onks kaikki mukana? Ollaan vielä jorma. Oi vittu, mikä tuolla ylhäällä on. En oikein päässyt. Päästy. Joo, tää oli vähän vaikee. Ei päästy sinne ylös. Varmaan uudestaan. Kokeilkaa uudestaan vaan, tänne pääsi ihan helposti. Joo, mulla oli varmaan väärä kohta niinku, tai jotain. Nuolet pysähtyy ennen kuin ne ylettää tonne. Jostain syystä. Yes. Noni, nyt tää pääsi. On kyllä viemäriä joo, ehdottomasti. Akheronilaista viemäriä. Jahas, joku monsteri. Getting close, we are getting close. Tulee ihan varmaan tappeli. Petrolli on muuten vähän liian kaukana nyt. Henri, onko jännää? Joo, tää on ihan hyvä tunnelma. Mikähän tuolla on? Lurkkeja. Varo, Henri! Oh! Aika toinen. Jes, mä oon levellä 20. Kattokaa sitä. Siellä on joku kiva, kivan näköinen kaveri. Mietä petrollini tähän. Bowstonea hei löyty täältä. Mikä toi on? Onks se hyvä?
näytä petrolini tohon. Toi on joku tulhuhirvitys. Mennäänkö me tää turpa? Jesus Christ. Joo. Tää on niin... Tässä me vaan ammutaan täältä kaukaa, mistä se ei osu meihin. Voidaan yrittää. No niin, milloin kaikki on valmiina? Voisi petrolli tässä mukaan. Joku aloitti jo. Niin. Mehän voidaan vaan tässä listiessä. Meillä on vaan tarpeeksi nuolia. Nyt mua häiritsee, että... Eikö se... Jos toi on se, kellä oli meille asiaa koko ajan. Jos se vaan snackia halus. Niin. Eiks joku voi nyt uhrautua, et sekin saa hyvän mielen? No ei tiedä, on hyvä ja uhrautuu vai bitch, bless. Miksi se hyökkää? Joku se pukaa. Your stomach hurts. Hetkinen. Hetkinen. Why does my stomach hurts? Ei. Okei. Okay. Se olikin vaan viesti, että tällä mun hahmolla oli nälkä. Mä ajattelin, että liittyykö se tähän taisteluun. Mutta tää olikin vaan nälkäne. Kauhean määrä nuolia sitten. Ei, se tekee jotain. Kato. Oho. Onks se nyt? Älä mua! Älä mua! Sä saat pikku ninja ja pikku. Yksi tuu tää. Varokaa niitä karvapalloja, mitä se sylkee. Flyppet. Onko se kissa? No, mä en tiedä mikä toi on. Lovecraft-hirvitykseltä se vaikuttaa. Joo, mulla oli onneksi 69 muualta. Härkäsillä erikoisesti. Abomination. Seaver Abomination. Siellä on kirja. Hekti, kokeile saada sen pää nyt. Iku siis nyt en. Mitähän kaikkea mä oikein sain? Täällä on bokseja ja kirja. Mä sain sen... Miks mä täällä on Daggers of Nameless Noni. Day? Miten se päästään täältä ulos? Kai jotakin kautta. Oliko tässä muuta kuin toi kirja, mitä pitää kaikkien katsoa? Mä en nyt pystyis jostain syystä sitä accessoimaan. Reptile leather, abysmal sword. Yritä vaan monta kertaa. Okei. Okay. Niin hei, meidän uloskäynni. Sanokaa, kun ootte valmiita, niin mä näen. Ai sä löysit jonkun? Joo. Joo, se antoi mulle tekstin return to surface, kun mä menin lähelle. Okei. Okay. Onko kaikki valmiita? Mikä tää on? Elstrinker? Otitko sä Antsu tuota kirjajuttua? Mä luin sen jo. Joo. New knowledge tuli siinä. Tässä loot chestissä niin toi vaatiks se... apua. Ykkö tuon ihmisen... Ei. Voi ei. Happo kylpy. No, lähetäänkö me loput täältä? Lähetään vaan. Kuka tähän? Heippa niin. Valerius, me muistetaan sua lämmöllä. Miks mä oon täällä tunkun alussa? Jos sä pistit sinne sun petrolli. En pistä. Kun sä kuolit dunkussa, niin varmaan respa pistä. Ootas, miten mä tapaan itse. Ota. Mä raahaan sut tänne. Jos käy. Joo, Antsu, me vaan niin pääsit syttäreille. Mutta miten sinä siis kävi? Ei, mä lupen takaisin. Mä tapaan itse. Siis mä tänne sut summon niin meidän luokse. Okei. Okay. No niin, petrol, kiitos. Petrol. Aha. Okei, me tultiin näistä ulos. Ja talo on tuossa vieressä. Kaikki hyvin, loppu hyvin. Lähinnä se, että... Kun nythän kävi niin, että siinä oli jotain luuttia, mutta se chesti vaan katosi sitä yhtäkkiä mun naama edestä. Joo, ja se täyttyi hapolla.
Ja joo, joku sai myös. Joku sai sen toisen chestin auki. Joo, se, siinä oli toinen ainakin oli semmonen mihin tarvii jonkun avain. Ja Antsulla oli ainoa avain. Joo.